Moi, minä on JP. Tämä on toinen osa kaksiosasta videota, jossa minä vaihan minun työkoneen kotelosta toiseen. Tässä osassa minä kasaan noi komponentit tuohon uuteen koteloon. Laitan tuohon vielä linkin tuohon ykkösosaan, jos et ole vielä sitä nähnyt, niin siinä minä puhun noi komponentit tuosta vanhasta kotelosta. Joo, tosiaan, nyt kun ollaan saatu osat pois vanhasta kotelosta ja tämä uusi jäähdytin asennettua, päästään kasaamaan konetta uuteen koteloon. Vieläkö lähdetään ensimmäisenä paikalle? Äsken auhin tänne neljällä auvilla tämän lähtö lähteen kiinni tuohon koteloon. Nyt oikeastaan se on hevi pois sitten. Itselle toi emolevy paikalle. Ennen kuin me voidaan tuo emolevy laittaa, meidän pitää tarkistaa, että tämä emolevyn koeäyke palata oikealla kohdalla. Mikäs nämä? Selvä. 9 kappaletta yhteensä ja tuohon koteloon on asennettu vain 6. Eli me tarvitaan 3 lisää. Ja sitten seuraava juttu olisi tuo emolevyn liitäntöjen suojalevy tänne koteloon. Paikallaan ihan vaan napsauttamalla. Ja noin. Ja isoja jäähdyttimiä kannattaa tukea sitten melkein toisella kädellä. Toisella kädellä nyt emolevy on sinnepä se sujahti ja nyt tästä siinä voi luota paikalleen kiinni. Noin. Vastakkainen kulma, jolloin me saadaan se emolevy sitten suojaan. Ja noin. Ja nyt loput menee aika helposti nämä loput jatkoon. Se on kohdistettu noilla ensimmäisellä huomioilla. Eli nyt kun meillä on tää emolevy tiukasti kiinni kotelossa, voin tää ruveta pikkuhiljaa sitten näpsimään emolevylle näitä johtoja paikalle. Eli nyt meillä on kiinni tämä emolevyn päävieltä johto. Ja sitten on molekyyn lisäviä johto täällä nuekassa. Sitten voitaisiin laittaa noin etupaneelin piuhat. Noin. Vielä tällainen ledi. Kiintolevyn ledi. Vielä kytkin ja vähäiset kytkin. Ja ne menee sinne. Etupaneelin USB. Sitten voitaisinkin asentaa kova levy.
Ja noin meillä on SSD-kiinnikin kiinni kotelossa. Joo, eli nyt tässä vaiheessa voitaisiin laittaa nämä lisäkoehdit tonne kiinni. Eli tällä käytetään näytön ohjaan ja verkkokoehdin. Lisäkoehdit kannattaa muistaa aina uuvata kiinni tonne, että ei sitten heilu nämä liitännät tuolla takana. Nyt meillä on lisäkoehdit kiinni, kiintolevyt kiinni, suojaosa emolevyn johdoista on kiinni, pois lukien nuo kovalevyjen johdot. Ja me tehdään tällä kertaa viimeisenä, että me saadaan ne johdot sitten tonne taakse mahdollisimman nätisti nippuun. Se lähdetään taas sitten kotelotuulettimen ja DVD-aseman asentaminen. Etulevy iäti tai tuulettimen asennettaessa kannattaa muistaa aina, että yleensä nämä tuulettimet imee ilmaa tänne, missä on nämä moottorin kiinnitysheivaat. Eli tämä imee ilmaa tältä puolelta tänne puolelle. Tämä onkin näin ahdas väli. Tää väli on niin ahdas, tää etuseläiken väli. Toi meidän Noctuan tuuletin ei meinaa mahtu sinne väliin. No niin, pienen taistelun jälkeen saatiin tää etutuuletin tänne paikalleen. Asentamaan DVD-asemaan. Nyt on DVD-asema kiinni kotelossa. Kaikki kotelotuulettimet, kovalevyt kiinni. Sitten me päästään jatkaa tätä kaapelointia. Eli seuraava on kiinnittää nämä SATA-kaapelit tuonne emolevyyn ja DVD-asemaan ja SSD. Kaikissa SATA-kaapeleissa ei ole tätä klipsiä, millä se kiinnittyy sinne. Kannattaa olla vaivainen näitä jäätellessä, että ei ajoa noin liittimet. Ja näin saatiin SATA-kaapelit kiinni noihin liittimiin. Ja seuraavaksi tarvitaan sitten vientäkaapelit näille levyille ja DVD-asemalle. Tämän näköiset liittimet. Nyt on sitten tämä sähkö DVD-asemalla, SSD-levyllä ja kiintolevyllä. Vedetään nämä johdot tonne
kotelon taakse nippuun. Johtoja voit niputtaa esimerkiksi tämmöisillä nippusiteillä. Näitä ohjaimille tulevat lisävyötäkaapelit ja nämä 6-pinniset liittimet tässä. Jätän sen takia vielä pois tosta nipusta, koska tähän on päivitys mahdollisesti tulevaisuudessa vaihtaa. Tämä on vähän jytäkämpi näytön ohjaan, joka tarvitsee noita lisävyötä liitäntöjä. Johdot siellä siististi nipussa. Täältä puuttuu vielä suojalevy. Siinäpä se alkaisi olemaan. Ei enää muuta tarvitse kuin liet kiinni ja kovaa käyttöä. Muutama tunti meni aikaa, mutta hyvä siitä tuli. Mille tämmönen kiinnostaa, niin jättäkää kommenttia, niin koitetaan tehdä enemmän.